sä pissana äitiäisiin sänkyyn. Nais! Tää on niin outoa ottaa tää kamera esille. Just mietin, että milloin viimeksi mä oon tehnyt tämmösen höpöttelyvlogin, niin muistaakseni viimeisin on siltä, kun me muutettiin tähän, eli 2020 syksyltä. Janne ja Taapero lähti päivään nimeltä torstai. Janne siis töihin ja Taapero päikkyy ja mä oon vanhempainvapaalla tämän meidän melkein kolmekuisen pikkumiehen kanssa. No niin. Mä oon aktiivisesti 2 vuoden aikana päivittänyt Instagramia. Ja siellä pidin toissapäivänä kyselyn siitä, että kiinnostaako YouTube-videot edelleen. Mulla on ollut ikävä tätä hommaa, ikävä editoimista. Ja kyselyn tulos järkytti mua. Suurin osa ihmisistä halusi edelleen tämmöisiä perinteisiä, samaistuttavia höpinä-vlogeja. Ja eihän siinä mitään. Siis mun mielestä näitä on ihana kuvata. Mä en vaan odottanut, että nämä olisi sellaisia, mitä ihmiset haluaa katsoa. Siitä inspiroituneena tämä on vuoden 2023 ensimmäinen vlogi. Kun mä mietin sitä viimeisintä tämmöistä höpöttelyvlogia, niin se on tosissaan tehty joku hassu kuukausi sen jälkeen, kun me muutettiin tänne Jannen kanssa. Ja paljon on tapahtunut siinä välissä. Me ollaan tietenkin laitettu tätä kotia paljon, mutta sen lisäksi meillä on 2 vuoden aikana syntynyt 2 lasta. Joten elämä on aika erilaista. Mutta tänään meillä on ihan tavallinen kotipäivä vauvan kanssa ja on itse asiassa vähän pidempi päivä, koska Jannella on pidempi työpäivä ja sitä myöten Taaperokin on vähän pidempään päivyssä. Niin mä ajattelin, että aloitetaan tämmöisestä niin tavallisesta päivästä kuin olla ja vaan voi. Tää 2023 vlogiputki. Mä toivon oikeesti, että mä saan kuvattua näitä vlogeja enemmän ja tää lähtee silleen käyntiin. Koska näitä on ihana katsoa taaksepäin myös itse. Mä unohdin tän vlogeista tän jutun, että vlogit oli, mä tykkäsin niistä sen takia, koska ne sai mut aina tekemään asioita. Et nyt mä haluun jotain, mitä mä teen, kun mä kuvaan itseäni, niin mulla tuli koko ajan tehty, joten ja mä menisin nyt alkaa siivoa keittiöön ja tajusin, että mä menisin juonut aamukahvia, mikä on essential. Että tulee tästä päivästä jotain, niin nyt mä teen molempia. Onks tää likaset, hei? Yes! On! Se hetki, kun astianpesukoneessa on vähän likasia ja sä vaan saat hurauttaa tästä ne likaset sille, niin se on parasta! Mä ajattelin tässä keväällä vähän näissä vlogeissa, koska mä olen kotona, niin puhun myös tästä meidän asunnosta ja elämisestä täällä oikeastaan sen jälkeen, kun ollaan muutettu. Olisiko siinä kaikki? Päästetään mukaan. Mä myös unohdin, että kun mä kuvaan näitä videoita aina puhelimella, niin pitää keksiä kaikkia hyvin luovia paikkoja, mihin tuon puhelimeen saa. Tällä hetkellä talouspaperirullan päällä. Hyvä kultaa! Sä oot melkein jo ympäri! Pääsitkö sä ympäri? Hello! Ai, kun sä katsot telkkaria. Vitsin sankari! Vitsin sankari! Oi! Oi! Pääsitkö sä ympäri? Kuola Jussi. Suurin osa mun ihmisestä sisällöstä ja varmaan tästäkin vlogista tulee olemaan tosissaan kotitöitä, koska sitä tää mun arki tällä hetkellä on. Ja jos mulle oltais sanottu 6 vuotta sitten, että mä teen näin paljon kotitöitä ja nautin siitä, niin en olisi uskonut.
En mä sano, että mä aina rakastan keittiön siivoamista. Mutta siihen on... Siitä saa jotenkin enemmän irti. Vaikka mä en niin pitäisi keittiön siivoamisesta, niin sit kun se on siivottu, niin tulee semmonen erilainen tyytyvyys siitä. Tyytyvyys. On eri tavalla tyytyväinen. Opettelen tässä samalla puhumaan pitkästä aikaa. Asuntoon, kun me muutettiin, niin mulla oli yksi semmonen iso toive, ja se oli tommonen varsipölyimuri. Vaikka tän putsaaminen on aina tämmönen pieni operaatio, niin se, miten helppoa tää imurin esiin ottaminen ja se imuroiminen on arjessa, niin ihan oikeesti sitä arvostaa noitten pienten lasten kanssa. Roskaa tulee niin paljon enemmän. No, kuka se täällä on hereillä? Moi! Huomenta! Jätitkö pikku aamupäikkärit? Ai, mutta se mustekalalle taas dunkkuu. Sen tietää, että on 30, kun vlogin parhaat aiheet on imuri ja kuivuri. Asia, minkä mä tänne asuntoon, tai me haluttiin tänne asuntoon silloin, kun me 2 vuotta sitten ostettiin, niin oli siis kuivuri. Tässä ei oikein tässä asunnossa ole semmoista isompaa tyhjää tilaa, mitä voisi just käyttää pyykin kuivaukseen. Kyllä tänne siis pyykin kuivausteellinen mahtuu, mutta sitten et käy suihkussa ja saunassa tai sitten se on tuolla ikään kuin kulkuväylällä eessä. Niin kuivuri hankittiin ja en enää halua olla ilman. Tässä nyt kun bebe heräs, niin hänelle ei ole nälkä, joten mä syön aina tässä välissä jotain eilisen tähteitä. Jotain nopeeta, helppoa. Kello on nyt 10:30. Ja yleensä tää ruokailu on just se, että tän aikana tuolla meidän pojalla tulee nälkä. Eli siksi mä yritän aina speedrunata tän syömisen. Tämän päivän lounas ja tämän päivän lounasseura. Ai! Onko sillä kivaa? Mulla on ollut semmosia henkilökohtaisia unelmia elämän varrella.
Mä muistan, kun me etittiin Jannen kanssa sitä ensimmäistä omaa kotia, niin kun me käytiin katsomaan tätä asuntoa, niin me käytiin ajelemassa ja kävelemässä tässä ympäristössä. Ja mä silloin odotin meidän esikoista. Mä muistan, kun me puhuttiin silleen, että vitsi, että sitten täällä olisi niinku kiva olla vaunulenkillä. Niin, nyt mä oon täällä jo toista kertaa meidän tämän Kuopuksen kanssa vaunulenkeillä. Ja se on hassua, kun huomaa, että tommosista pienistä haaveista niin tuleekin yhtäkkiä totta. Mun yksi haaveeni oli kans joskus, mä muistan, mä oon ollut ehkä joku 15-16, me ollaan ajettu mun äitin kanssa mun tanssitreeneihin Riihimäelle Dance Artille. Ja mä muistan sen mutkan, missä mä sanoin äitille, että vitsi mä haluaisin, että mulla on poikaystävä. Ja sitten äiti sanoi, että se ei, se on kyllä semmoinen juttu, että se ei ole niinku halusta kiinni. Johon minä sitten totesin, että sitten kun mä löydän sen, niin mä kyllä tinttaan sitä ja sanon, että mikä sulla kesti. Tosissaan kun pysähtyy miettimään, että mitä asioita sitä oikeasti, niin kuin mistä haaveilee ja sitten kun ne toteutuu, niin miltä se tuntuu. Esimerkiksi mä oikeasti oon haaveillut siitä imurista ja kuivausrummusta. Ja nyt kun mä saan käyttää niitä mun arjessa ja ne osa sitä, niin musta tuntuu, että mun niin kuin oma arkieläminen ja oleminen tuntuu jotenkin, on parempi olla, on hyvä olla, on semmoinen kiitollinen ja täysi olo. Mä oon tosi huono kuvailemaan tätä tänään. Tai just mun tuuri tie, millä ei ikinä oo autoja, niin varmaan just kun mä kuvasin tässä ekaa kertaa tälleen nolona tätä vlogia, niin tosta tuli joku autoilija. Oli mä silleen, että hihihi. Kello on nyt 12. Vepe meni päikkäreille, jotka on nytten vähän riippuu päivästä 2-5 tuntiin. Ei mulle... Eli mulle tätä vapaata aikaa. Mä kävin nopeasti laittaa vaan pyykinpesukoneet taas pyörimään, kun sitä lakanapyykkiä on sen verran, niin kuivuri pyörii, kone pyörii ja nyt on semmonen mun päänhuoltohetki, sanotaanko näin, harjoi tässä hiuksia. Oliko Noona tänään? Noona, nyt kerro äidille, oliko Noona tänään päikyssä kilttityttö? Oliko Noona kilttityttö? Maisa ja Heikki tulee! Niin tulee! Hiero käsi. Haluatko sanoa hei kameralle? Hei! Missä, kuka siellä on? No kuka siellä on? Kuivaappa kädet. Siellä on Maisa. Sano se, että putsee sen sun naamas. Kuivaa kädet. Pikku minuuttura. Valmis. Voit mennä huikuun. Mulla siis hävisi ajankulku ihan kokonaan. Mä en tajunnut, että nämä kaksi tulee jo kotiin. Mä olin tuolla koneella. Mennäänkö ylös? Isi on siellä piilossa. Maja! No, Maja on alhaalla, mutta isi on ylhäällä piilossa. Me etsii isi. Joo, menen etsimään isi kaukana.
Eikö? They carefully wrote it to not explicit in the game to keep going. It's not a dirty trick, but the baby intentionally wanted to keep the players tense. Cool, actually wants to punish them. Struggling with certain encounters, the game actually makes future ones easier. Baby. Nukuitko? Kevyet, melkein 4 tunnin päikkärit taas. No mitään hätää, otetaan vaan vastaus. Sä voit noin ottaa tikalta hanskaa. Siellä. Vedäpä. No niin. Hei, Nonsu. Tikan pipo lensi jonnekin. Anna kaikille. Kiitos. Tikka boy. Tikka boy. On harjoitellut tänään kyljelle kääntymistä. Jälki tuli. Niin tuli, mutta ei se haittaa. Mitä minä täällä?